Mä oon varmaan aina ollut semmoinen teollisuusromantikko, niin kuin tämmöiset vanhat. Silloin kaapelitehdas oli vielä paljon enemmän semmoinen ränsistynyt, niin kuin vähän semmoinen niin kuin rososempi tila. Niin musta tuntuu, että se oli yksi syy, että kiinnosti tämmöinen vanha tehdas ja tietysti myös se, että kun tiesi, että tänne on tulossa varmasti niin kuin paljon eri alojen taiteilijoita. Ja siis jotenkin, että sen silloin jo niin kuin ymmärsi, että tästä varmaan niin kuin tulee aika hieno paikka. Siinä uran alkupuolella mua kiinnosti valo enemmän vielä se varjo. Että valo oli oikeastaan vaan se lähde, millä mä saan niin kuin jonkun varjoaikaa. Ja mun työskentely lähtee aika paljon niin kuin tilalähtöisesti. Et jos mä nyt teen jonkin gallerian näyttelyä, niin mä ensin niin kuin mittaan sen tilan hyvin ja teen siitä pienoismallia. Tämä tapa kuvastaa oikeastaan sitä aika paljon, että miten mä niin kuin työskentelen valon ja tilan kanssa. Mä aina teen niin kuin ensin pienoismallin tilasta. Tästä pienoismalli nyt on tehty pleksistä ja tämmöisestä niin kuin puulevystä. Lasikirjaimilla tehdään tälle seinälle runoja, mitkä näkyy maisemaa vasten. Ja eri valossa ne sitten niin kuin muuttuu erilaisiksi. Tässä on jotenkin sen siitä tilasta sen niinku se, että sä voit niinku pyöriä oikeesti täällä kerroksissa ja sillai niin tietokoneella se on kuitenkin aina kaksulotteinen, että se on aina siinä niinku ruudulla se kuva. Et se on ollut ihan mahtavaa, että on voinut kokeilla niinku testata niitä omia ideoita ja valoja myös niinku todella isossa mittakaavassa, että mä oon saanut käydä välillä tuolla vaikka Merikaapelihallissa tai muissa noissa isoissa tiloissa, niin testaamaan se homma niin kuin ihan yhden suhden yhteen. Tästä suunta on ollut koko ajan vain isompaa, työt vaan niin kuin paisu suuremmiksi ja mä aloin tekemään installaatioita ja se valo tuli oikeastaan koko ajan niin kuin isommaksi osaksi mun työskentelyyn. Et ne taideteokset ei ole enää semmosia niin kuin esineitä, mitä myydään, vaan ne oli enemmän semmosia tiloja ja tunnelmia.